Joo, tervetuloa Niilo 22 Movie-kanavalle ja lähdetään katsoa, mitä sitten on taas tullut hurjasti. Avataan tämmönen paketti, on tullut tämmönen. Oho, tiedän elokuvan. Ihan varmaan jees elokuva. Sitten on Assault Ninja. Se voi olla ihan hauska elokuva. Sitten on, en tästä tiedä mitään. En tiedä yhtään, enkä Aston Kutcherin elokuva, tämmönen, en tiedä tosta mitään, enkä tästäkään tiedä mitään. Kiitos elokuvasta. Sitten seuraava paketti. Mitäs täältä tulee? Colin Firth 2. Intermission, tämmönen elokuva. Sitten on sisäpiirissä elokuva. Mikäs tässä on? Superäiti. Tän tiedän. Elokuvan on kuullut tästä. Tää voi olla, tää on varmaan ihan hyvä. Sitten on High Musical 2. Sitten lisää. Tää voi olla hyvä. Jennifer Anistonin elokuva. Tää voi olla... Jennifer Aniston on kerrassaan vakuuttava tässä elokuvassa. Tää voi olla hyvä, toi menee katseluun. Sitten on Jumperi, tiedän elokuvan. Benjamin Button, 3 Oscarin voittaja, Brad Pitt ja joku muu, niin tää on kuulemma huikee. Kans menee katseluun. Sitten on Full, tää on hyvä elokuva varmasti. Ja sitten on vielä Paparazzi-elokuva, menee varmaan katseluun. Nyt on niin hyviä elokuvia, jes. Lisää pussukkaa. Joku tämmönen. Ja sitten on... Mikäs? 500 Days of Summer. 500 päivää kesää. Summeri. Stark and Hutch. Sitten joku, mikähän... Voi olla ihan hauska tai hyvä elokuva. Ja sitten on tää... Panttivanki, Bruce Willisin panttivanki-elokuva. Sitten lisää. Yön ritari Batman, Jeesmania, ja mulla on jo 2 kappaletta, jo 3 mulla on. Tääkin mulla oli. Sitten on Robert De Niron tähdittämä Michelle Forrester Tom... Ja vielä Tommy Lee Jones, kun tässä on sitten tämmönen elokuva. Joo, oli täällä Tommy Lee Jones, tuo takana sen näkeekin sen tyypin. Sitten on joku, mikähän hemmottelu, aikuisten elokuva tai tämmönen, en tiedä tästä mitään. Batman mulla taisi olla jo. Sitten vähän lisää. Nyt mentiin tonne VHS-kasettipuolelle. Täältä tuli legendaarinen Housut Boys. Housut Boys elokuva, legendaarinen VHS-kasetilla. Sitten on Richard Green, Alaston pelko on elokuva. Kahta roolia esittävä unohtaa pian oikean nimensä. Tämä näin, ihan varmasti ok. Sitten on joku, tästä mulla ei hajuka, mikä tää on. Voi olla ihan jees. Sitten lisää. Joku saa kuitenkin jumppa. Tietenkin Bengalin tiikeri. My Little Is, joku kauhujuttu. Sitten tämmönen Aleksanteri-elokuva. Oho, tätä mulla ei pitkästä aikaa ollutkaan. Tämä mä oon joskus kattonut, mutta mulla ei tätä ottaa Blu-raynakaan. Ei kun elokuvanakaan tätä. Huikeeta elokuva, pitäisikö laittaa katseluun? Herrasmies liikaa. Tää oli hyvä, tää oli hyvä elokuva. Ton edesmennyt Sean Connorsin tähdittämä elokuva kuin Herrasmies liikaa. Sitten täältä vielä löytyy toi Miami Vice. Siinä oli se. Lisää löytyy. Hmm.
Bruce Willisin tähdittämä elokuva, ihan jees. Sitten tässä on, ketäs tässä on? Ei mitään hajuu. Sitten on ystävänpäivä elokuva, ei mitään hajuu. Sitten on joku kunnon hyvä vanha elokuva. The Four Angel, neljä enkeliä. Voi olla ihan jees. Ja sitten on, mikäs tää on? North Eyes, ei kun North Face. Varmaan ihan jees elokuva, niin lähdetäänkö tutustumaan tällaiseen elokuvaan vai? Kaikkien oikein isänmaan pohjois, kaikki alkoi isänmaan puolesta ja päättyy taisteluun omasta hengestään. Semmonen elokuva lisää tulee. Ei nää loppunut vielä tähän näin. Mikäs? Tästä mulla ei ole mitään hajua. Tää on joku sota-elokuva. Real Hard elokuva tulos. Sota, tämmönen joku sota-elokuva. Keisarikunta. Sitten on täällä tämä elokuva. Näyttelijänä Sean Connery. Kukas tää näyttelijä nyt tässä on? Salainen agentti ja Tohtor No. On se Sean Connery siinä. Ja sitten on, tää voisi olla hyvä, tämä. Voisi olla ihan jees elokuva. Ei loppunut vielä. Tähän lisää tulee. Sitten kurkistetaan vielä viimeiset elokuvat VHS-kasetilta. Kaikille katsottava elokuva. S/T on kaikille katsottava, 12 ikäraja vuodelta 89 Showtime, onko tämän tuottanut ja seksiä, valheita ja videonauhaa on tämmönen. Sitten on tämmönen joku K-16, vaarallinen vieras on tällainen elokuva. Ja sitten on joku vanha kuin taivas, lämmin rakkaustarina, kiehtova naiskohtalo ja ajankohtainen tilanne. Tällainen elokuva sitten tuli. Tällaiset elokuvat tällä kertaa ja näihin on hyvä lopettaa. Tässä on taas katsottavaa jonkun verran näihin kuviin ja tunnelmiin.